johtaminen. Joo, elikkä mulla on tällainen Big One Pro Rebellimerkkinen RC-helikopteri, joka on aika 67 senttinen. Tässä on sitten tosiaan nämä kaikki tämmöiset viukut ja se ottaa kontrollin. Noin, nyt se sai se, kun se lopetti tuo viukkumisen. Eli se viukkuu. Tuolla sama. Nyt se sai sen kontrollin, koska se lopetti viukkumisen. Eli tässä on niinku virtajohto. Nyt se on pois päältä. Nyt se on päällä. Tässä on latausjohto, joka voitaisiin kyllä työntää sisälle. Noin. Tässä on, en tiedä painopiste, että onko se hyvin. Kyllä sen pitäisi olla. Akku on kyllä ihan normikohdassa. Täällä edessä on ledi, takana on ledi. Eli eihän tässä sitten mitään muuta kuin kopteri, lavat hyvää asentoa ja ei kun lentämään vähän näitä asesäätöjä. Aha, tässä nyt noin on tuo. Noin. Keskellä on quick, slow. Mä en todella tosiaan mä en halua lentää slow, koska tää ei lennä kunnolla eteenpäin. Ei quick, antenni noin. No pysyis roottorit nyt tuossa. Ja tää on sitten todella herkkä tuulelle tää kopteri. Että tässä muuta kuin sitten lönstämään. Lähteekö tää toimimaan? Ja tosiaan tää pölyttää lehtiä mukavasti tää kopteri. Joo. Hyvin toimi. Esimerkkinä lehen pölytyksestä. Tossa on haavan lehtiä. Noin, tossa on ihana lehtikasa. He. Puhaltaa tänne asti ihanasti. Takaperin hyvin lentää. Ja etuperinkin. Suosittelen nostamaan. Tosin, että 150 hän tästä joutuu maksamaan. Eiku 160, anteeksi. Joo. En tiedä, täällä on vähän huono näitä temppuja. Mutta no, ne mitä mä tällä osaan, niin on esim. Vaikka tämä. Sitten on tää nopea käännös eteenpäin, jos tää sattuisi hyvin lentämään. Noin. En tiedä, riittääkö takamoottorissa saa powerikeinutuksen. No, kokeilla. Riittääkö? Oota hetkinen. No mikä tätä nyt vie tuonne taakse? Ei tää kyllä tuule, että.
Ja sitten, no ei tällä oikein pysty niinku muita temppuja niinku tekemään tällä koneella. Paitsi että tässä on se huono, kun tässä on akkuussa kestää virta. Tai jotain 6-8 minuuttia. Niin se on sitten vähän huono homma. Ja en tiedä, onko tässä minun ohjaamessa joku vika, kun tällä ei voi lentää kauas. Se rupee just tälleen pätkimään sitten kylmässä kelissä. Että ihan hyvä kopteri sinänsä, mutta kun tässä on se huono puoli just se, että akussa riittää virta vähän aikaa ja signaali on ohjaimessa huono. Ton korkeammalla niinku ei pääse lentämään. Otetaan sit vähän matala lentoa sitten. Tosin tää helikopteria ei voi lentää väärinpäin, että pahoittelen. Osaan sama lentää matalaa väärinpäin. Siis takaperin, anteeksi. Jotenkin. Eteenpäin saa kyllä lentää, mutta jokaisessa hommassa on opeteltavassa. Joo, tää nousee todella ketterästi ilmaan. Joo, elikkä tässä on painontasaaja, akseli. Sitten täällä on gyro. Sitten normaali lavat. Sitten perään ropeli, jossa moottori ja ratas. Sitten no en tiedä onko nää koristet vai onko nää joku virka. Tuet. Pidiketuki. Täällä on sitten rattaat ja moottori. On tuolla ja sitten akku on 1300 mAh ja 7,4 volttinen. Eli nuo moottorit siis syö paljon virtaa. Että pitää ajaa akku aina tyhjäksi. Ja tosin se akku on lipoakku, että siinä on sit se latausjuttukin vähän vaarallista se lataaminen sisällä aina, jos on jotakin palavaa. Esim. Matto, pöytä, kaikki tommonen. Se on vähän vaarallista lipoakulle. Tai siis ne on niinku lipoakulle vaarallisia. Jos se sattuu räjähtää tai jotain, niin ne syttyy helposti palaamaan. Noin. Eli kaasu. Pois. Pienin kierros. Tässä on quick slow. Peräropea pyörii hiljaa. Check quick.
Perikovean päästä tässä sivuille. Pyöri. Joo, no eiköhän tää ollut tässä.